Tässä videossa esitellään Kalsin toimitusketjumoduulia ja siitä tilannenäkymää ja tuotannon suunnittelun ominaisuuksia. Tilannenäkymän tarkoitus on ohjata käyttäjää tekemään asioita toimitusketjuprosessin mukaan. Esimerkiksi tässä näemme tehtyjä kohde- ja työvaihekohtaisia työpaketteja, mutta niissä ei ole vielä materiaalisisältöä annettu. Eli tällä mallinnetaan, koska kohteisiin liittyvä työ olisi tarkoitus tehdä. Nämä tiedot voidaan joko luoda tuotannon suunnittelumodulissa tai vaihtoehtoisesti tuoda integraation kautta ulkopuolisesta työmaan aikatauluohjelmistosta. Kun työpaketeille on annettu materiaalitiedot, niin työpaketit siirtyvät toimitussuunnittelun puolelle odottamaan toimitusten suunnittelua. Siirrytään nyt tuotannon suunnittelutyökaluun. Valitaan Luo työpaketteja. Tässä näkymässä määritetään, mille työmaalle ja mille työvaiheelle työpaketteja suunnitellaan. Lisäksi valitaan, kuka urakoitsija materiaaleja tulee käyttämään. Sitten valitaan kohteet. Sitten valitaan ajankohta, jolloin työmaan aikataulun mukaan työ on suunniteltu tehtäväksi. Nyt näemme kalenterissa luodut työpaketit, jotka mallintavat, koska työtä on suunniteltu tehtävän. Tilannenäkymässä käyttäjälle näkyy luodut työpaketit, jotka odottavat, että niille lähdetään seuraavaksi antamaan materiaalisisältöä. Seuraavaksi luodaan työpaketeille materiaalisisältö. Valitaan työpaketit ja työkalusta lisää materiaaleja. Tässä näkymässä näkyy valitut tilat. Ja kun materiaalit ovat valittu, ne näkyvät tässä vasemmalla. Haetaan materiaaleja. Materiaaleja haetaan hakusanoilla. Valitaan haluttavat materiaalit. Materiaalimäärät voidaan määrittää joko yksitellen, huoneistoittain, materiaaleittain, tai jos tiloihin menee materiaalia sama määrä, voidaan käyttää massatäyttötyökalua, joka täyttää tiedot kerralla. Materiaaleilla valitaan toimittaja. Kun tiedot ovat tarkistettu ja täytetty, tallennetaan. Nyt näemme, että materiaalit on työpakeille annettu ja tilannenäkymässä työpaketit ovat siirtyneet toimitusten suunnitteluun.